Joo, tuossa tuli vaavalle hommattua tämmönen. Tai ei se ihan vielä, mutta eihän siihen pitkään, kun se oppipiste konttaalla, niin tämmönen matto. Nyt laitetaan tuosta bileet käyntiin. Joo, semmonen. Semmosia musiikkia kuunnellaan sitten, kun poika oppii vähän konttailemaan ja tuolla. Siinä on mukava tohta. No, eipä tässä tämän kummasempia ollut. Ihan perusjuttuja ja kanavan mainostusta voisin tuossa sanoa nyt, niin semmoista kanavata suosittelen kuin tuo siellä poika on pahalla pihalla. Taittaa just mennä tissille. Niin semmoista kanavata niin suosittelen kuin Marko Luomala. Pitää laittaa linkki sinne. Se on Marko Luomala on jonkun aikaa poissa. Minä olen tykännyt siitä kanavasta. Ei se ole iso kanava. Onko sillä nyt 76 tililöitä vai mitä, mutta oikeastaan minä seuraan eniten semmosia kanavia, missä on alle 500 tililöitä tai jopa alle 100. Niin käykköhän se kahtamassa sitä Marko Luomalan kanavata ja ketkä tykkäni tililö sitten ja näin poispäin. Ja. Kyllähän YouTubessa on niin paljon, eikin noita lie suomalaisia kanavia ole 700 olla. 700 pienekin olla niitä kanavia jo. Ja paljon sinne hukkuukin sitten. Hukkuukin semmosia mielenkiintoisia kanavia. Sinne paljon, mutta silloin tällöin sieltä löytää ihan semmosia mukavia kanavia. Joo. Iltatouhia vielä. Astiota laitellut tuossa vähän koneeseen ja näin. Ja sitten toinen kanava vielä, mitä suosittelen pienempi, niin Lars Tube. Minä laitan niistäkin tuo linkin ja nuoli. Niin sieltä voi sitten ihmiset kateille. Ja sitten piti mainita vielä, niin Twitchissä on semmonen pelistriimi laavantaina kello 18, niin Same Ears nimellä. Sillä pelillä on joku kaveri, sen kaverin niin ensimmäistä kertaa Skyrimiä, vai mikä se on se peli. Same Ears on sama henkilö, on tehnyt mulle just nuo introt. Introt ja outrot, kummattiin, että YouTubesta löytyy samalla nimellä. Minä laitan nekin sinne kuvaukseen ja näin poispäin. Ja näitä kanavia, minä tosiaan näitä pienempiä kanavia silloin tällä aina välillä aina saatan mainita. Ja minähän en niitä niinku pyynnöstä tien vaan. Yleensä semmosia maanasta pitää niinku ite katoa ja näin poispäin. Joo. Semmonenhan minun piti vielä mainita, niin eilen illalla sanoi, että sinne olisikohan se ollut puolen yön aikaa, niin tuli tähän pihalle tupakille tähän kohtaan just. Ja eilen oli kuutamo, niin näkyy tuo jää ihan selvän tuota. Kameralla koitin kuvata sitä, mutta ei se valoisuus ei siihen riittänyt, mutta kuului semmonen ihmesähinä ja pähinä tuosta jältä, niin rupesin kahtomaan, niin katsoin, että mikä sillä juoksi, semmonen tumma otus. Ja minä tunnistin hännästä, että se on kettu. Ja se kettu juosi tuossa ihan tuossa rannan tuon tuossa keskellä jäätä, niin veti ympyrätä ja välillä pysähtyi, sitten otti taas pitkin ja spurtti. Ja sitten rupesin tarkemmin kahtomaan, että mitä se nyt sekkoilla se kettu, niin kissa. Kissa aina tuli sen ketun perässä. Eli se jahisti sitä kettua ja kettu juosi aina kun se kissa lähestyi, niin hirmuspurti otti ja veteli ympyröitä tuossa. Ja eli kissa ja kettu veteli kun saa pitkin jäätä rallia puolita öö. Ja ne, sitten ne lähti tuonne suuntaan, tuonne vetelivät. Alus olivat tuolla rannassa ja sitten vetelivät tuonne päin ja sinne ne hävisi sitten. Ja minä sitten vähän googlailin, että onko. Kyllä niitä on muitakin. Netissä oli ottaa pätkiäkin löytyi YouTubessa, missä kissa jahisti kettua.
että ilmeisesti kettu ei kissoa syö, että voi olla, taisi olla jossain juttu, että kettu ja kissa voi jopa ystävystyä. Ja joku semmonen, kun se on tuo monesti tuo uroskissa ollut yöllä häviää jonnekin, niin ketun kanssa, kun se siellä leikkii pikki peltoja ja pihoja. Tai en ole kyllä sen tappaksen, kun olisi saanut naahalle. Naahalle, mutta eipä tiellä illalla, kun tästäkin nyt kun etelä nyt kuvalla hevon vittua. Tämä nyt on digikamera, millä minä nyt on tämän päivän pätkät kuvannut, mutta GoProlla nyt ei kuvata senkään verran tätä. GoPro tarvii vielä enemmän valoa kuin tämä. Tällä nyt varsin niin illasta on koetanut tällä digikameralla tätä pätkiä kuvata. Kun ei siinä GoProssa, se tarvii tosiaan niin paljon valoa. Niitähän saisi GoProhankin tilattu ja semmosia. Minä itse asiassa tajan tilatakin IP:stä, niin siihen GoProhan semmoisen valo. Siihen tullaan semmoista LED-valot kiinni. Niin tuota, sillä saisi ainakin sitä lisäpalloa, jos illalla kuvailla ja hämärästä. Mutta eikä mulla tämän kummosempia. Vähän kanavasuosituksia ja näin nikkästi. Ja pojan käytin tuossa äsken kylvyssä ja pikkumiehen käytin kylvyssä ja nyt se rupesi nukkumaan tuossa. Ja varmaan tuossa parin 3 tunnin pestä tuossa herrällä tissille. Ja näin nikkästi. Ja kyllä se oman lapsen saaminen on semmoinen, että se on sillä hetkellä, kun se putkahtaa maailma, niin kaikki muuttuu. Silloin se muuttuu ja vähän ajatusmaailmat muuttuu. Siinä muuttuukaan, vaikka päästään se liikkeen, mutta kyllä ne varmaan tietää, ketkä on lapsen suonut. Mitä minä tarkoitan. Mutta ruvetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja videota tulee aina tässä kun kerkiä ja näin poispäin. Ja kalasta pilkistä on kysynyt, niin ei uskalla vielä pilkki tunne. Minä kävin mittaamassa tuossa, niin se jää heitellä tuossa lahukassakin, niin rannan tuntumassa saattaa olla 10 senttiä, mutta vähän mennään eteenpäin, niin saattaa 4-5 senttiä vaan jäätä, että kun siinä on virtaaksiakin tuossa niin paljon tuossa, niin kuin tuolla järven puolella. Niin vielä pitää odotella, että ja nuo verkkomiehetkin vanhan kanssa, vanhan liiton verkkomiehetkin on sanonut, että ei kannata mennä vielä, niin en minä silloin vielä mene. Että odotellaan kyllä, siitä sitten rupeaa pilkkivideota putkahtelemaan, kun pitää sitä vauhtiin, tässä jäät on kunnollista. Mutta, hei hei!